Tervetuloa suomalaiset uusitulle Olympiastadionille. Olympiastadion rakennettiin alun perin vuonna 1938. Stadionin ovet sulkeutuvat 2015 lopussa ja remontti alkoi 2016 alussa. Ja nyt jättimäisen urakan jälkeen olemme päässeet jälleen takaisin Olympiastadionille. Tänä vaikeana aikana stadion on symboloinut itsenäisyyttä, stadion on symboloinut sodasta toipumista ja nyt se toivottavasti aika pian symboloi myös koronasta toipumista. Suomalaiset jälleen pääsee tänne rakkaalle kotistadionille kokoontumaan.